Niitä satele. No niin, te olette Roisit Action Laitilasta. Mitä on Roisit Action ja miten kauan se on ollut pystyssä? Kimpas ollaan oltu 7-8 kuukautta. Ja Roisit Action on bändi. Mitä Roisit Action soittaa? Millaista musiikkia? Hard rockia, vähän fankahtavaa musiikkia. Ja ihan rock'n'rolli. Ja on hiukan heviäkin joukossa. Hyvää musiikkia. No ketä Roisit Actionissa? Esitelkää nopeasti itse. Kike Jokila, Piirane, Heinonen, Rainio. Eli rummut, kitara, basso, laulu. Kyllä. Okei. Okay. No, te olette tehnyt demon. Onko sitä kauputeltu mihinkään tonne pidemmälle levyyhtiöitä muualle? Kyllä sitä on lähetetty joka paikkaan jo. Aika monen paikkaan. Onko tullut mitään, minkäännäköistä vastakaikua? No kyllä kaikua aina tulee, mutta kun ne on kaikki niin pitkän tähtäimen hommia, ettei ne tule heti eteen. Ne kestää hiukan aikaa, ettei mitään uskolla sanoa, kun se menee siihen, että jos joskus sanoo jotain, menee hyvin, niin se menee ihan perseelle sitten se homma. No te oli kolme biisiä tuossa. Mikä biisi teistä on paras biisi tuossa teidän demosysteemissä, kun te teitte? No ei tietystikään enää mikään. Taxi Driver. Eli se... Täytyy olla hyviä, mitä demo laittaa. Tarttis olla hyviä. No kuka teistä säveltää? Lähinnä kaikki. Kikellä on ideoita, se tekee kotona jotain juttuja. Toi. Ja niitä ruvetaan sit työstämään yhdessä. Sit Piiräsen tulee treeneissä. Jos mä olen treeneistä pois, niin jätkät on tehnyt kaksi biisiä sit jo sinä aikana. Et sillä ne syntyy yleensä. Ja mä teen laulut sit niihin ja melodiat. Ja sit ne hinkataan yhdessä siihen kuntoon. Kohti lisätä ja katsotaan sit, mitä sit tulee. No tässä äsken tehtiin tommonen pikku videopätkä teidän tästä Taxi Driver-biisistä. Ja me voitais vähän vilkaista, millainen se on vai mitä? Selvä. Okay. Antaa pyöriä. Talking to you better.
Joo, se oli kyllä, se oli kaunista. Hiki tuli oikein pintaan. toinen oli semmoinen vähän lähes niin kuin oma tekemä juttu, mutta tästä eteenpäin nyt sitten, niin mihin te olette matkalla? Eteenpäin. Tästä eteenpäin, vaan niin. Tästä lähdetään kohta Tunkin kanssa eteenpäin, vai mikä tää on? Mutta oikein sillä lailla, onko tämä tarkoitus niinku tehdä soittamisesta ammatti? Se on jokaisella semmoinen haave, mutta se on vaikea toteuttaa vaan siinä, että rahaa tarvitaan koko ajan, sitä ilman ei pärjää. Ja eli ilman rahaa ei pärjää. Niin. Eli se menee siihen, että soitetaan kämpillä ja treenataan ne biisit siihen kuntoon, että sitten tuntuu siltä, että ne on niin hyviä, että niihin uskotaan luottaa ja niiden täytyy olla tosi hyviä, sit, kun, jos meinaan heittäytyä pelkästään se musiikin kans elämää. Okei, mun mielestä musa on ihan kova ja toivottavasti jatkossa sitten tulee menestystä. Paranee vaan koko ajan. Okei, ei muuta kuin menoksi sitten. Joo, hei. Näin, Royce Jackson on matkalla maineeseen, kuten kuvasta näkyy, pikkuhiljaa. Kiitoksia. Niin, se on loppu nyt sitten, Nejon ruutu. Mutta sitten 28. päivä, muistakaa katsoa taas. Ja täytyy myöntää, että tuossa alussa puhuin joulugalluppista, mutta siis eihän se ole mikään joulugalluppi. Se on joulun jälkeisgalluppi ennen uutta vuotta. Mm. Kysellään, miten joulu on mennyt ja mitenkä sitten aiotaan uutena vuotena hillua ja rillua ympäri kaupunkia. Mm. Ja sitten tulee paljon koosteita tämän syksyn parhaimmista ohjelmista. Paljon musiikkia esimerkiksi. Niin, musiikkia ja sitten tulee Aimo, ystävämme, joka on muistaakseni jossakin kaukana matkoilla tässä seuraavassa ohjelmapätkässään, jos hän ehtii matkoiltaan palata siihen mennessä. Mm, mm. Eli katsokaa kaikki nyt sitten ihmeessä 28. päivä. Niin, ja ne on ruutua. Ja 31. päivä myös. Mikäli kynnelle kykenette. Niin, ellei te ole siihen mennessä jo uuden vuoden hurmioissa niin pitkälti, ettei pysty enää vanhaa vuotta niin kuin muistelemaan. No. Että siihen saakka sitten oikein paljon hei hei. Hei hei.